Joo, torstai-aamua ihmiset kaikille. Torstai-aamua. Ei kai tässä enää osan nukkua. Kello on 6:06 torstai-aamuna. Joo. Heräsin jo tossa 5 aikaa ekan kerran, kun sokerit oli 3,2. Eihän tässä enää osaa nukkua. Silloin noustava ylös. Näin. Ei viime yönä tullut nukuttua juuri ollenkaan. Tollasta koiran unta. Näin. Se on lähtevä aamu kauppaan. Tuossa 7:00 aukee kauppa. Ostamaan vähän tarvikkeita, kun rupeaa olemaan taas loppu kaikki. Eihän tässä. Se on noustava ylös, jos menis aamukaupassa käymään. Joo! Tuli S-Marketissa käytyä. Eli pinkkiä torstai-aamua vielä täältä. Joo. Mitäs sieltä porvarikaupasta tarttui? Sport! Näkkileipää! Ravitsevaa täysjyvä rukiin ruisnäkkileipä! Taapa hyvä! Sitten muistin ostaa teetä. Teekin oli loppu. Tai on loppu, melkein loppu. Nyt on taas teetäkin vähäsen. Sitten muistin ostaa suodatin pussejakin. Suodatin pusse on enää kuin yksi täällä jäljellä. Mikäs tämän sais nyt sitten? Laitetaan se tonne. Teekin joutaa tonne. Sipulia on. Joo, mitä muuta? 30% näkyy olleen makkaroita. Siinä on kinkkumakkara, kevyt lukee. Lisää kinkkumakkaraa. Rasvaahan pitää aina olla varastossa. Ja juustoa. Outermanni. Tämä on melkein halvinta. Niin kuin varmaan onkin näistä. Sitten löytyi tällainen 30%. Tossa on vielä vaaleita leipää, niin sehän menee tänään. Tulee syötyä tämä. Maksa makkaraa hyvää leivän, maaleen leivän päällä. Mitä muuta? Counterin 30%. Huomioi päiväys. Pistän sen pakkaseen saman tien. Tässä mitään päiväyksiä huomioida. Vai mitäs, missäs täällä on 16.12. Mutta päällisin puolin hyvää. Sitten oli jauhelihaa, oli otettava varastoon ja yksi paketti on täällä vielä. Vielä on. Ja taas äkkiä laitetaan tänne. Jauhelihaa pakkasessa, kyllä. Se on nyt vaan varastoitava, kun on vielä rahaa. Siinäkin on makkaraa, laitetaan heti näitä tänne. Makkaroita heti pakkaseen, pistetään ne kaikki tänne jäätymään, noin. Oliko täällä vielä makkaraa, oli vieläkin yksi palkkani. Onks täällä, pitäisikö syödä muuten yksi tänään? Jättäisiköhän yhden. Otetaaskin täältä ihan vaihtokauppa. Otetaan toi koutteri ennemmin käyttöön. Yksi syödään tänään vielä. Helposti. Joo, sitten nuudelia löytyi. Tuolla S-Marketissa pahemmin tullut pyörittyä. Mut löytyi sieltä nuudelia. Löysi sopivan hyllyn.
muutama tällainen. Näitäkin voisi aina olla kaapisvarastossa vaikka 100 kappaletta. Sitten vähän tota hätävarasuklaata. Siinäkös ne oli? No ei täällä nyt paljon mitään ollut. Loppupelissä. Sitten tääkin pakkaseen. Siinä oli Laslon pienet eväät taas. Tulihan nyt haettua noita suodatin pusseja ja se oli lähinnä tarkoitus. Apteekissakin olisi voinut käydä, mutta eihän se paska aukea, kun vasta olisiko 8:30, niin rupeen tässä saatana varttumaan. Mun apteekkikin saisi aueta samaan aikaan kuin normikauppa, niin 7:00. En ymmärrä saatana tätä politiikkaa. Mutta siellä on vielä makarylliä. Siitä lähtee varmaan osa pakkaseen ja täytyy tosta ottaa vaan noita kippoja. Kipot on loppu. Tällaiset pienet eväät. Tai ei tässä taas muuta. Tulee pitkä päivä, joutuuko tänään ottaa päiväunet, kun tuli herättyä niin aikaiseen ja eikä nukuttuu viivana juuri ollenkaan, kun ei nukuttanut taas, niin ei sitä väkisinkään tuolla sängyn pohjalla viitti olla. Nousin tossa 6:00 jälkeen jo ylös, vaan mitä se kello oli. Pistetään toi nyt vielä jäätymään. Mahtavasti tänne tapahtuu. Äkkiä on kiinni. Joo! Ja hyvää aamupäivää ja päivää ja mitä nyt vaan kaikille täältä taas tähän.